head back on the headrest. Head back on the headrest. Käytkö ottaa kuvaa tosta vitun näytöltä? Ei oo täältä. Okei, mitä kovatkaa meitä nyt vittu? Okei, Tomas. Mä rakastan sua myös. Ei vittu. Tomas, mä rakastan sua. Okei, tää tulee ihan vitunmoinen hienous. Tomas, tää lähtee ihan vitun kovaa. Niin lähteekin. Mä rakastan sua. Mitä vittua? Mitä vittua? Oh my fucking god! Holy shit! This is amazing! I just had an orgasm. Holy shit! Mun koru lähti. Onks se tossa kaula? Oh no. Ei, se iso koru ei oo. Ei vittu, se lähti. Voi vittu, mä tunsin kun lähti. Se maksoi vittu 90. Se on tossa alhaalla. On tossa alhaalla. Okei, vittu, toi oli hienoa. No ei toi nyt niin kovaa ollut, mitä luulin. Ei niin, okei. No mä oon varmaan tullut toki pilseen, niin ei varmaan ne pitää tuntua. Valehtelematta ei ollut ihan it's hirveän so good, paha. It's so ei good. Ei ollut ihan hirveän paha. Valehtelematta ei ollut ihan hirveän paha. All good, guys? Yep. You like it? Yep. Can I get a second ride for 15 euros, maybe? Yes. 15 euros and 15 euros for you two. No.